koittaa saada meidät uskomaan, ettei voitais pärjää mukaan omillaan. Kaikki mikä totta on valetta, hajota ja hallita. Oikeudenkäynti oli alusta lähtien täysi farssi. Tuomarina tai oikeuden puheenjohtajana toimi Mitja Korjakov, joka oli päättänyt järjestää oikeudenkäynnin Helsingin käräjäoikeuden pienimpään saliin. Toimittajat ja minä ja lähes kaikki muut paikalla olijat vetosimme siihen, että oikeudenkäynnin käsittely siirrettäisiin saliin 209, joka on niin kutsuttu mediasali. Tämä sali olisi tarjonnut riittävästi tilaa kaikille, jotka halusivat seurata oikeudenkäyntiä ja olisi mahdollistanut avoimen ja läpinäkyvän prosessin. Korjakov kuitenkin kieltäytyi jyrkästi tästä ehdotuksesta, vaikka tilanne oli selkeästi sellainen, että julkisuuden ja median mahdollisuudet seurata oikeudenkäyntiä olisi pitänyt taata. Hajota ja hallita. Hajota ja hallita. Salin sisällä oli 2 vartijaa, jotka kiersivät katsomassa, että kenelläkään ei ollut puhelin päällä. Puhelin piti siis kokonaan sammuttaa. Yleensä puhelimet laitetaan oikeussalissa vain äänettömälle. Oikeudenkäynnin toisena päivänä Korjakov antoi ohjeistuksen, joka sai monet hämmästelemään. Hän ilmoitti, että oikeussalissa ei saanut yskiä, koska Jessica Aro koki yskinnän vaikuttamiseksi. Vain pilkko pimeyden tultua, voi valon kirkkaudesta olla ymmällään. Oikeussalin seinälle heijastettiin kuvat Janitskinin tilitiedoista. Siellä ei ollut yhtään merkintää Venäjän rahasta, venäläisistä tilisiirroista, ei mistään. Mikään ei viitannut venäläiseen rahaan. Tässä ne faktat nyt olivat. Kaikkien Suomen isoimpien medioiden toimittajien edessä. Oikeudenkäynti vetäytyi tauolle. Kysyin Helsingin Sanomien toimittajalta, meinaatteko tehdä jutun, että MV-lehdessä ei ollut venäläistä rahaa? Vastaus oli nopea ja lyhyt. Emme meinaa tehdä. Kun esitin jatkokysymyksen, miksi ette, juoksi toimittaja karkuun ja oli hiljaa. Sen valon nähdessä voi vasta pimeydenkin todellisen luonteen ymmärtää. Yksi merkittävimmistä farsseista näimme, kun syyttäjä ilmoitti, että ei ole enää tarpeellista pitää Iljaa vangittuna. Joka päivä, jokaisen päivän päätteeksi puolustus, Janitskinin asianajaja vaati Janitskinia vapautettavaksi. Joka päivä oikeuden puheenjohtaja hylkäsi hakemuksen. Oikeutta käytiin kesäkuussa ja oli tulossa juhannustauko, jossa syyttäjä ilmoitti, että Janitskin voidaan vapauttaa hänen puolestaan. Yleensä oikeudenkäynneissä, kun syyttäjäkään ei enää vaadi vangitsemista, vangittu vapautuu. Oikeuden puheenjohtaja teki yhtä nopean päätöksen kuin jokaisena muunakin päivänä ja hylkäsi hakemuksen vapautuksesta ja piti Janitskinin vangittuna juhannuksen yli. Ensin pimeään hypätään, sitten syvemmälle sukeltaa, vielä vähän pohjaa kynnetään, että